Kaksi on banaani. 20. Ois. Kyllä se on sulla viimeksikin. Joku vittu jää blokkaamaan saatana siihen banaani. Yritin mennä midiin, niin vittu se jää vaan vittu pyörimään siihen. No, mitä sille ei sanoa? Look at me. Miten? Mitä helvettiä? Mä en si... Mä en si myös jouttaan tarina, mutta en kehaan.